Moi. Joo, moi. Jansku on kyttä, minä menen karkuun. Puhuan sulle, että lain nimessä pysähdy. Ja ei oo tässä tällä hetkellä muita kuin me. Joo. Vaikka hot pursuitte pelimuoto. Nautikkaa katselijasta ja näin poispäin. Jansku, pysähdy! Nyt kyllä. Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution. All units, we are reading a disruption to the communication system. Please confirm system operations. Detecting an EMP lock signal. Take evasive maneuvers. EMP hit confirmed. Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location. Suspect has evaded the spike strip. Special requesting a roadblock. I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Roadblock unit contact. EMP activated, acquiring target lock. Sait mut kiinni. Okei. Ota mut sen virtapiulla. Muistelen, että mä oon ainakin joskus kuvannut, kun sä pelasit. Joo. Silloin. Oli. Nyt on vähän olla pitkä tauko tästä pelistä. Aika pitkä. Joo. En muista kuinka pitkä, mutta laitan tähän katki. Joo. Etitään samalla muita pelaajia.